Nyt sattuu vähän päähän. On vähän tukkunakin olo. Jos tää googlettais, onks joku flunssaa tuli ikkeellä tai jotain, mikä tää on. Ei tää. Ei. Just niinku mä. Ei. Kuolen! Hei Pete! Wow! Moi. Oot Skippe! Mitä sä oikein teet? Mä kirjoitan testamenttia. Mitä? Mä oon kuollut mies. Paljon sulla mukaan kuumetta? Ootsä milloin viimeksi mitannu? En oo vielä. Mä oon oottanut sua. Mä googlasin, että röyrin kautta saa mitattua parhaiten kuume. En mä ite uskalla tää sinne tunkasta, niin... Tunkasi sinä! Hyyyyy! No voin mä sen sinne työntä. Käny ympäri. On se aika vaikee itestä. Niin se. Mä vähän surmassa sen. Paljon on. Moro! 36.5. Se on täydellisen normaali lämpötila. Mitäs jätkät? Ei mitään. Tää jäbä vaan väittää, että se olisi kipeä, mutta ei sillä ole edes lämpöä. Niin no, onhan sitä flunssaa kyllä on aika paljon liikkeelle. Normaali kao. Oikeastaan tuntuu, että itsekin olisi vähän. Hei, näytähän sitä mittaria, jos mittasi ja saisi pari päivää saikkua. Siis eihän minä ole koskaan kippeinen ollut, kun minä olen pelannut niin hyvin hygienistä huolta ja päässyt suuhun mittaan bakteereita. Nyt kyllä kurkussa on tuntunut vähän semmonen kipuu. Ja maistuu vähän paskalta. Siis ei oo tismalleen paska. Näitä lähtee. Sun kannattaa levätä ja sunkin ehkä kannattaa levätä ja pistää hampaat tai... Siis tää on niinku ihmisen paska. Moro! Oot sä vielä hengissä? Joo. Oot sä. Vaittaa ihan karatteen. Ettei menis pikkasen yli tää touhu. Mistä pilailupuolista tää asuukin on? Ja noin on muuten mun suihkuvernot. Haluan vaan huonontunut yö aikana. Mä tullas. En mä pitkään älä. Kyllä mies tietää, kun se aika on. Mun aika on tullut nyt. Jos nyt kuitenkin soittaa sille tohtorille ensin. Entä se kuule tohtorin tapaamista enää auto? Seuraava tapaaminen. Mulla on kuoleman kanssa. Joo, yksi kanssa. Lähettekää tänne joku... Nyt se korjaa, mutta... Just nyt se tapahtuu! Ei siis tänne mikään hätänä on, mutta... Just tämä hetki! Joku voi tulla se tännekin sanomaan. Just nyt! Tällä hetkellä! Minä kuolen! Minä kuolen! Just nyt! Ota jo hetki! Just nyt! Nyt! Kuulehan, Petteri. Sinua ei vaivaa mikään muu kuin vanha kunnon luulotauti. Oho. Onks tähti on kyllä vähän parempi olla? Mutta tämä mies sen sijaan. Mä en tiedä mikä tällä miehellä on. Siis en oo koskaan nähnyt noin aggressiivista bakteerikantaa. Tappakaa. Sillä on ihan joku uusi bakteerikanta, mistä ei kukaan ikinä kuullut. Tässä rupee ihan symppis kuuma itellekin nousemaan. Voisinpas tuosta mitata ihan huvikseen vaan. Katsokes pojat, näin mitataan oikeesti kuume. Pari nuolasuoja. Ruukautta. Mikäs helvettiä? On vissiin kurkutulossa kipeksää jotain ihan oikeesti ku... Suussa maistuu ihan... Paskaa. Siis... Kirjaimellisesti paskaa. Pojat, ettekä työ on vain tätä tunkenut kenenkään anaaliin.